Oletko koskaan miettinyt, miksi tuoksuilla on väliä? Kuvittele tämä. Tuoksu voi loitsia, kertoa tarinan, herättää muistoja ja jopa muuttaa mielialaa. Se on kuin salainen ase, joka lisää persoonallisuutesi viehätysvoimaa. Ajattele tätä. Hajureseptorimme ovat suoraan yhteydessä limbiseen järjestelmään, aivojen vanhimpaan ja primitiivisimpään osaan, jonka uskotaan olevan tunteiden keskus. Miellyttävän tuoksun tuoksu voi siis välittömästi kohottaa mielialaa. Tuoksut voivat myös lisätä itseluottamusta. Oletko koskaan huomannut, että kävelet hieman pidempänä tai tunnet itsesi hieman rohkeammaksi, kun käytät suosikkiparfyymiäsi? Tuo on tuoksun voima. Lisäksi tietyt tuoksut voivat jopa auttaa nukkumaan paremmin. Esimerkiksi laventeli on tunnettu rauhoittavasta vaikutuksestaan. Kun seuraavan kerran valitset tuoksua, muista, että kyse ei ole vain tuoksusta, vaan myös hyvästä olosta.